Workplace. Työpaikka. Job seeker. Työnhakija. Job search. Työnhaku. Job duties. Työtehtävät. Job description. Työnkuva. Employment relationship. Työsuhde. Employment contract. Työsopimus. Collective agreement. Työehtosopimus. Working hours. Työaika. Salary. Palkka. Job interview. Työhaastattelu. CV. Ansioluettelo. Cover letter. Motiivikirje. References. Referenssit. Work experience. Työkokemus. Job application form. Työnhakulomake. Language skills. Kielitaito. Qualification. Pätevyys. Hei hei.